Lehtori Nurmio tässä terve. Jatketaanpa suoraan sitten saunan ja pesuhuoneen, kodinhoitohuoneen sähköistystä. Ja tässä on nyt osa valaistuksista toteutettuna saunassa perinteinen saunavalo, sitten pesuhuoneen kattovalot ja sitten peilikaappivalo. Mitä täältä puuttuu vielä, jos oletetaan tähän työtaso, siitä valaistus. Sitä ei tosin ole piirretty tuohon sitä työtasoa, eli sitten puuttuu tämmöinen poikkiviiva. No se ei nyt näy tossa, mutta se puuttuu. Se kertoisi, että tuossa olisi yläkaappi. Ja sitten meiltä puuttuu saunasta semmoinen aika yleinen asia, kuten valokuituvalaistus. Et aloitetaan tuolla saunalla. Eli siinä tulee sitten taas vähän uutta ihmeteltävää. Eli meillä on aika hyvät repertuaarit täällä, erilaisia piirrosmerkkejä valmiina. Mutta jos mennään nyt vaikka tänne sähkön ja valaisimet alle täällä perusvalikossa, niin ei me kyllä täältä valokuituprojektoria löydetä. Eli meille tulee vastaan suunnittelussa semmoista tilannetta, että meidän olisi hyvä piirtää sitten ihan puhtaasti oma piirrosmerkki. Ja se yleensä kannattaa tehdä hyödyntäen semmoisia merkkejä, mitkä on jo olemassa. Käytetään niistä osia, koska ihan tyhjästä merkin tekeminen on tosi paljon työlämpää. No mä otan tän tästä samanlaisen merkin mulle alkioksi ja sitten yhden toisen merkin. Eli otetaan tuosta kuvaan toi sama merkki, eli tuplaklikillä vaan ja hiiren oikealla toi viereen sijoitus pois ja laitetaan tähän seinälle. Voidaan laittaa vaikka toi lähinpiste tossa vaikka vasenta ja oikeeta ja sitten eskiä. Ja toi sitten tosta räjäytetään, jotta saadaan sieltä kaikki tiedot ulos. Ja täältä voisi lähteä etsimään sitä räjäytystä. Se oletettavasti löytyy täältä jostain aloituksesta. Joo, kyllä. Se on tossa. Mutta on voisi löytää täältä ihan myös kirjoittamalla tänne räjäytä. Eli tätä kannattaa käyttää. Täältä räjäytän ja tosta vaikka etsin, niin se näyttää sen tuolla. Eli jos ei tolleen niin ole mitään käsitystä, mistä semmoinen joku toiminto löytyy, niin käyttää tota hakua. Se on aika kätevä. Eli valitaan tuo räjäytä, painetaan tuossa vasenta, oikeeta, niin sieltä tuli nämä kaikki attribuutit sitten, jota me siis tarvitaan myöhemmin. Huomioarvosta muuten on, että täältä löytyy toinenkin räjäytä versio, eli räjäytä attribuutit teksteihin. Niin silloin se räjäyttää ton merkin niin, että näitä ei tule tuohon näkyville. Eli sitä voidaan käyttää tietyissä tilanteissa, mutta tässä se ei ole nyt hyödyllinen. Okei, sitten vaan eskiä. Ja otetaan täältä muut valikosta toinen merkki alkio, jota halutaan käyttää. Täällä on tämmöinen laatikko, missä on XX. Tuplaklikataan sitä. Tää on sisävalaistukseen liittyvä. OK. Ja hiiren oikealla viereen sijoitus pois ja laitetaan tää vaikka tähän vasenta, oikeeta. Teksti kirjoitetaan tuohon isolla kuitu. Eli tästä tulee se valokuituprojektori. No ei se nykyään enää sinänsä projektori, no tavallaan on. Eli tää tuottaa sen valon ja tästä mennään sitten kuiduilla sinne, mistä me nähdään se valo. Eli täällä voi olla vaikka pari watt ledi sisällä ja sitten se kulkee kuituja pitkin niihin, mitkä me nähdään siellä saunan lauteilla. OK. Ja sitten vaan eskiä. No, räjäytetäänpä tääkin tästä saman tien, eli painetaan tota pommin kuvaa tosta. Eli vasenta, oikeeta, noin. Nyt sekin on osissa. No mitä tästä puuttuu, kun verrataan? No näissä on aina tää EID, se löytyy. Mutta sitten täältä puuttuu esimerkiksi toi positio ja kytkentäryhmä. Otetaan tosta toi positio, laitetaan se vaikka tohon. Näillä ei ole sinänsä väliä ihan missä kohtaa nämä on, koska ne ei tule näkyville, paitsi sitten toi kytkentäryhmä. Niin otetaan tosta vasemmalla se aktiiviseksi ja vasemmalla tästä kiinni. Shiftillä ja kontrollilla tuolta näppäimistön vasemmasta alanurkasta saadaan pakotus ja shifti. Pakotus ja sitten toi snapi pois päältä. No tämän kytkentäryhmä voisi olla vaikka tossa. Painetaan tossa vasenta. Ja nyt sitten eskiä. No, voidaan toi symbolitekstikin tosta napata.
tuosta vasenta ja otetaan tää nyt sitten vaikka tähän kohtaan vasenta eskiä. Eli nyt me ollaan saatu kaikki tarpeelliset tavarat sitten tänne mukaan, niin tää voidaan sitten tossa vasenta delete poistaa. Eli tässä on kaikki mitä me nyt tarvitaan siihen, että me voidaan sitten luoda oma symboli. Ja nyt kun me ollaan sitten tässä valikossa aloitus, niin täältähän löytyykin sitten omat symbolit ja sitten täältä löytyy lisää symboli. Nämä on niin kuin täällä peruspiirtopuolella, mutta sitten kun mennään tänne layout-puolelle, niin täältä löytyykin sitten erillinen symbolitoiminto. Ja nyt kun me piirretään sovelluksella, eli se aina lukee täällä oikeassa ylänurkassa, eli Electric Premium, niin me mennäänkin täältä layoutin kautta symboleihin, niin tästä tulee sitten tämmönen electrical-symboli. Ja täältä sitten tallenna oma symboli. Eli ei kannata sekoittaa sitä niin kuin perusohjelman symbolia ja sitten tätä electrical-symbolia. Tallenna oma symboli, painetaan tossa vasenta ja tässä, niin noi kaikki tulee sitten rajauksen sisälle, eli vasenta. Nyt se sanoo tuolla, että siellä on non verran valittu ja paina enteriin. No hiiren oikeahan oli sama kuin enteri. Nyt se kysyy kohdistuspistettä. Mehän halutaan taas tuohon seinäpintaan se etäisyys. Niin nyt toi lähinpiste on huono. Annetaan hiiren lepää hetki tässä. Niin tuli toi apuviiva. Niin sit voidaan painaa tässä hiiren vasenta. Näin. No tulee tämmönen valikko, missä sitten voi täytellä kaikennäköisiä juttuja. Toi SO-symbolinimessä on vähän niinku sähköomat. Sitten mä laitan tohon mun nimikirjaimet, eli mä oon se tekijä. Laitan tohon sitten vaikka kuitu proi. Tää kannattaa olla kohtuullisen lyhyt. Eli ei kannata kirjoittaa tähän sitten täsmällisesti. Siellä oli 2 johdatuspistettä. Se on ihan hyvä, riittää. Yksikin riittäisi varmaan. Mutta niitä voi tosta käydä klikkaamassa lisää, eli sit myöhemmin kun näitä johdotetaan, niin mihin se johto vähän niin kuin napsahtaa siinä. Symbolityyppi. Tää ei ole sähkölaite, vaan se on tärkeää nyt, että tämä on valaisin. Ja sitten täältä järjestelmäksi valitaan sitten se sisävalaistusjärjestelmä, eli tossa. Tässä voisi tehdä, että kysyy järjestelmää sijoittaessa, mutta tämän tyyppisellä merkillä, kun mä haluan nimenomaan, että tämä on valaisin positioinnin ja muun kannalta, niin sen takia ei kysytä. Symbolikertoimilla ja kysytään aina kulma haettaessa ja tuolta nyt näkee, että tuommoiset attribuutit saatiin osa napattua sieltä valaisimesta. Ja sitten tietokantatyyppi voi valita käyttäjä tai jaettu. Ja tähän voitaisiin tehdä polku tonne symbolipuuhun. En lähde nyt sitä tekemään. Tuohon voidaan palata myöhemmin. Ja sitten vihjeteksti. Laitetaan tähän vaan, että valokuitu projektori. Noin. Ja ei tarvi osoittaa kuvakkeen alaa, koska se sen tunnistaa siitä. Eli OK. Ja kansio on annettava. Eli laitetaan sitten tuohon polkuun käyttäjä ja sitten OK. Ja ei saa olla 2 kappaletta samaa, eli tonne on jäänyt osoita attribuuttimelta eSymbText1, jonka haluat poistaa. Eli otetaan sitten tämä pois. Eli tosiaan tulin kopioineeksi tonne sitten 2 saman nimistä kohtaa, niin sehän haluttiin jättää, missä se kuitu lukee. Eli se ylimääräinen toinen. Niin tämmönen epähuomio tuossa tuli tehtyä. No tulipahan tätäkin vähän käsiteltyä tässä. Eli näiden järjestystä muun muassa pystyy tässä vaihtamaan. Näitä voidaan lisätä ja poistaa näitä attribuutteja. Mutta yleensä mä teen tosiaan ton symbolin kopioimalla jonkun vanhan räjäyttämällä, niin silloin tässä tulee valmiiksi noita. Joo. Eli saman nimisiä ei tietenkään voi olla. No nyt painetaan OK:ta. Nyt se katosi tosta noin. Sitten me voidaan mennä katsomaan, että mihin ihmeeseen se sitten meni se meidän merkki. Ja täältä löytyy käyttäjän symbolit. Ja tossa itse asiassa käyttäjää kun painaa, niin tossahan se valokuituprojektori on. Okei.
No laitetaan tänne se projektori. Mä laitan se silleen, että se olisi tämän alapuolella seinään upotettuna, niin siirretään näitä vähän, tosta valitaan vasenta, oikeeta siirrä. Ja painetaan vaikka tässä vasenta ja ehkä mä laitan tänne suuntaan. Mä silmämääräisesti arvioin, niin ehkä semmonen 400. Näytän vaan tänne päin ja 400 ja enter. Sitten tuolta toi kuitu, tuplaklikkiä ja korkeus. Laitetaan tälle nyt sit vaikka, nyt pitää muuten katsoa, no laitetaan 600. Tuon voi sit vaihtaa toki. Ja sitten hiiren oikealla toi viereen sijoitus pois ja F8 ihan pyörittää tässä. Ja tuossa voidaan viedä hiiri lepäämään vähän aikaa tohon, niin saadaan tuolta toi snäpättyä sit samaan linjaan tohon vasenta, oikeeta. Ja teksti, kuitu. Tän olisi voinut määrittää, että se tulee oletuksena aina toi kuitu. Ok. Ja sitten eskiä. Noin. Ja tolle kytkentäryhmä, eli me ollaan jääty nyt sitten ilmeisesti tohon L:ään, niin laitetaan sitten toi tosta aktiiviseksi hiiren vasemmalla. Mennään tänne ominaisuudet ikkunaan ja valitaan sitten tänne kytkentäryhmään M, enteriä, eskiä. Noin, eli tuolla oli jonkinnäköinen merkitys, että mihin kohtaan toi tulee siinä kun tehtiin sitä merkkiä. Ja katsotaan toi korkopuoli, eli toi on 800 ja toi on 600, joo, se on ihan hyvä. Tää on semmonen tosi pieni laatikko, voidaan upottaa tai pintana sitten seinään. Ja nyt se on tuolla ylälauteen alla, niin tää jää siis näkymättömiin. Mut nyt kun tää on tehty valaisimeksi, niin silloin kun me ollaan täällä layout-valikossa, niin tää positiointi pitäisi onnistua. Tästä määritä positiot, valaisin ja seuraava vapaa on tossa 8. Ok. Painetaan tässä vasenta, oikeeta. Sitten mennään katsomaan meidän suosikkeja. Jostain ihmeen syystä tää katoaa täältä suosikeista. Niin mennään taas positiomerkit ja sitten tosta läpinäkyvät pienet vasenta oikeeta lisää suosikkisymboleihin. Mielenkiintoista, että se tosta katoo, kun mä oon sen jo moneen kertaan sinne laittanut. Se on välillä tämmöstä. No toi 8 tuli tänne aika pitkälle nytten, niin siirretään se vaikka sitten. Katsotaan se vaikka tohon. Noin. Eli nyt saatiin se kuitu. Ja tänne kannattaa nyt sit sijoittaa niitä kuidun päitä havainnollistaakseen sitä valokuituhommaa. Sen mä oon tehnyt tälleen, kun menee tänne symbolit valikkoon ja täältä ihan perusmerkkeihin. Ja tosta valaisimet. Ihan tätä perus Xää. Tää on iso kokonen, mutta mä skaalaan sitten jälkikäteen sen. Eli tosta tuplaklikkiä ja hiiren oikealla viereen sijoitus pois. Snäpätään tohon kiukaan päälle, semmonen kiuas linssi. Kiva kun heittää löylyä, niin näkyy se vesihöyry vasenta oikeeta, noin. Ja otetaan nyt toi viereen sijoitus nyt hetkellisesti pois tosta, kun sitä ei tarvita. Tänhän voisi tehdä nyt tänne sen jonkun kuvion, tai sitten laittaa noihin lauteen reunoihin. No tehdään nyt tohon kuvio. No toi snapikin nyt häiritsee mua, niin otetaan se tuolta magneetti pois päältä. Niin mä teen tänne nyt vasenta oikeeta, vasenta oikeeta, vasenta oikeeta, vasenta oikeeta, vasenta oikeeta, eskiä. Eli tommosia X:iä tonne. Toinen olisi tosiaan, voidaan me katsoa tohon miten se tehtäisi tohon niinku reunallekin. No nää on ihan liian isoja, niin valitaan nää tästä hiiren vasemmalla aktiiviseksi. Noin, ja sitten mennään täältä ominaisuudet ikkunan kautta laittaa tää symbolikerroin 1 Xään ja Yhyn 1. Näin, vasenta painelee tossa se aktivoituu ja sitten eskiä, eskiä. Ja siellä ne sitten on pienet X:t ja ne on itse asiassa vähän liian pienet. Painetaanpas tosta undoota ja toisen kerran undoota.
ja vaihdetaan sinne 10. Eli vaihdetaan vasenta. Näiden koko voisi siis tällä tavalla muuttaa. Taas jälleen kerran ihan hyvä, että en muistanut ulkoota, että se oli se 10. Niin tulee tääkin käsiteltyä sinänsä, että 10 ja 10. Tää tyyli, että joskus kun merkkien kokoa pitää vaihtaa, niin miten se tehdään. Näin. Joo, tosiaan jos tänne haluaisi nyt seinälle tehdä sen, niin siinähän käytetään se alueeseen sijoitus. Eli otetaan tämä sama merkki täältä symbolit valikosta. Ja sitten hiiren oikeeta sijoita symboleita alueeseen. Itse asiassa ei oteta tuota merkkiä nyt kun seinälle laitetaan, niin otetaan tämä. Seinävalopisteessä on aina tuo poikkiviiva. Eli hiiren oikeeta sijoita symboleita alueeseen. No montaks tuohon nyt tulisi? 1, 2, 3, 4. Joo, vaakasuunnassa 4. Pystysuunnaksi 1 ja sitten tää on ylös alasin, niin laitetaan 180 astetta. OK. Ja nyt toi snappi tarvii taas laittaa takaisin päälle, eli toi magneetti tuolta vasenta. Ja nyt mä voin painaa tässä vasenta ja sitten täällä toisessa nurkassa vasenta. Ne tuli tonne seinäviivalle. No sitten sama homma, että painetaan nää aktiiviseksi hiiren vasemmalla ja mennään tänne ominaisuudet ikkunaan. Ja valitaan tänne sitten 10, tabulaattori 10, enter, esc. Noin. Niin tuolla tavalla saadaan ne tonne seinälle. Mä aika usein räjäytän nämä pisteet, että mä en halua niitä niin kuin määrälaskentaan, koska mulle riittää tämä. Niin silloin mä teen sen räjäytän muuttajan symbolit tai attribuutit teksteiksi, eli täällä tää räjäytä, niin täältä tää räjäytä attribuutit teksteiksi. Niin se löytyykin täältä yllättäen sitten attribuutit alta ja tossa räjäytä attribuutit teksteiksi. Sitten vaan kaikki tosta aktiiviseksi. Tässä on nyt hankala käyttää rajausta, kun tuolla on niin paljon noita, mitkä tulisi samaan valintaan, niin helpompi painella vasenta kaikissa, sitten hiiren oikeeta. Nythän tää on kasaviivoja, eli se ei ole enää symboli, joka tulisi sitten määrälaskentaa. Noniin, eli siellä meillä on nyt sitten kuituvalaistuskin myös, eli siellä on L ja M. No seuraavaksi laitetaan kytkentäryhmiä sitten vaikka näille kattovaloille, vasenta, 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 noin. Ja kytkentäryhmä saatiin täältä, kun meillä on tämä ominaisuudet ikkuna aktiivisena, niin kytkentäryhmäksi N, enteriä, eskiä, noin. Ja sitten toi kaappivalastus, niin se olisi sitten O. Vasenta ja kytkentäryhmä O, enteriä, eskiä, noin. Hyvä. No sitten se työtasovalaistus. Ajatellaan, että tässä olisi sellainen, vaikka sitä ei ole piirretty. Niin tähän tarvittiin se ledinauha ja sitten muuntaja ja pistorasia. Näitähän pystyy kopioimaan, mutta esimerkiksi tuossa, kun tuo kytkentäryhmä on tehty toisella tavalla, niin se on vähän työlämpi vaihdettavampi, niin sitten on helpompi melkein piirtää tähän uudestaan. Eli otetaan tuolta ihan vaan layoutista, symbolitoiminnoista toi LED-nauha, valaisimet ja LED-nauha. Niin tämähän muistaa kaikki, mitä on viimeksi tehty, niin tää on sinänsä helppo. Ja sitten vaan laitetaan snappi päälle, tosta vasenta ja piirretään sitten tonne asti vasenta. Huomatkaa, kun on pakotus päällä, niin mä voisin näpätä tästä. Ei tarvitse tässä snäpätä. Vasenta, sitten oikeeta. Noin. Nyt on muuten hassu juttu, että se meni näin päin toi teksti. Kokeillaanpa, kun poistetaan tosta vasenta ja delete, jos aloitetaankin se sitten tuolta toisesta reunasta. Valaisimet, LED-nauha ja tuolta löytyy se puolipiste. Tossa vasenta. Ja nyt ne tuleekin oikeinpäin. Vasenta, eskiä. Ei kun anteeksi, hiiren oikeeta. Se on tarkkaa, että mitä nappulaa tässä painaa. Vasenta,
vasenta, oikeeta. Noin. Eli saadaan näköjään ylösalasin tuo teksti. Se on vähän riippuu toiminnosta, että jääkö se teksti, kiertyykö se niinku mukana vai ei. Okei, tohon yksiosainen pistorasia löytyi täältä symboleista. Ja se oli täällä meillä omissa suosikeissa. Tossa tuplaklikkiä. Ja tämän korkeus haluttiin vaihtaa. Toi 2450 on varmaan ihan hyvä. Ja nyt se lähinpistesnäpi. Rullataan tänne yläreunaan tosta. Eli aina seinäpinnalle lähinpistesnäpi. Laitetaan tohon vasenta, oikeeta, eskiä. Ja katsotaan sen korko, joo. Noin. Ja tähän tulee sitten kytkentäryhmä, mutta laitetaan se tohon sitten hetken päästä. Otetaan toi muuntaja tosta seuraavaksi. No sen voisi oikeastaan tästä ottaa, koska toi pitää skaalata ja kaikkea muuta. Niin Ctrl-C. Ja nyt jos mä haluan ton seinäpinta-etäisyyden säilymään, niin se oli yksi syy, minkä takia myös mä otan tästä tämän kopioinnin. Niin painetaanpa Shiftiä, hiiren oikeeta. Niin me voidaan valita tämmönen väliaikainen snapi. Ja se on tää kohdistuspiste, jota me halutaan nyt hyödyntää. Niin silloin kun mä vien tämän merkin päälle tälleen johonkin kohtaan, se tunnistaa nyt sen pisteen tuolta seinäviivalta. Niin tää on hyödyllinen tieto silloin, kun kopioidaan merkkejä paikasta toiseen. Eli painetaan tossa vasenta. Ja nyt sitten Ctrl-V:llä tää etäisyys on oikea. Niin painetaan vaikka tässä vasenta. Nyt se kysyy kulman tässä vasenta. Näin. Ja tämän kytkentäryhmäksi tulee P. Eli vasemmalla toi aktiiviseksi tänne ominaisuuksiin. Koon tilalle P, enteriä, eskiä. Tää on vähän nyt hankalassa kohdassa, niin painetaan vasenta. Sitten siirretään se tähän vasenta. No mä nyt kierrän ton saman tietosta vasenta ja kierrä, vasenta, eskiä. Noin. Ja tuohon voi lisätä nyt sen kytkentäryhmän sitten tälle, eli sekin on se P, ja se oli tästä vasenta oikeeta. Mä teen tän nyt nopeasti, koska tää on tehty jo moneen kertaan. Eli lisää esiintymälle tietoja kuvaan, ja sehän oli täältä sitten, kytkentäryhmä on jo määritelty, tuplaklikkiä. Laitetaan P, ja sitten OK, ja tuohon P, eskiä ja tallenna. Noin. Niin nyt sillekin on kytkentäryhmä. Tähän voisi muuten laittaa pari työtasopistorasia. Näähän on noille koneille, eli 1200. Niin laitetaan vaikka tähän keskelle. No itse asiassa varmaan riittää 2 kappaleen. 2-osainen tohon keskelle laitetaan. Eli symbolit. Tuolta 2-osainen ja korko vaihdetaan saman tien 1200. Ja laitetaan tähän, jos se nyt haluaisi ihan keskelle tohon, niin Shift ja hiire oikeeta 2 pisteen väliin. Ja Shift ja hiire oikeeta, niin otetaan sitten vaan tuolta, no nyt mulla on hankalasti tuo mun tallennustyökalu edessä. Eli pieni hetki. Painataan täällä Shift ja oikeeta päätepiste. Tosta vasenta. Ja sitten Shift ja hiire oikeeta päätepiste. Tossa vasenta, vasenta. Niin nyt se on niinku keskellä tätä työtasoa. Sitten eskiä. Näin. 1200. Niin se palvelee tossa. Noin. Hyvä. Täällä voisi olla joku käyttöpistorasia, mutta voidaan nyt miettiä sitten kytkimet ja se käyttöpistorasia, miten ne sijoitetaan. Eli täällä on nyt kytkentäryhmiä sitten 1, 2, 3, 4, 5. Eli käytännössä tämmöisessä tilassa meillä riittää yksi kohta, mistä voi valoja sytyttää ja sammuttaa, eli täältä. Eli tähän ei tarvitse rakentaa mitään vaihtokytkentää. Yksi asia, mitä mä pohdin tässä, on tämä valo.
että jos se on täällä sen kytki, niin se on ehkä vähän kaukana. Että laittaako sen sitten niin kuin tähän esimerkiksi. Toki tähän varmasti voi hankkia myös semmoisen, missä se olisi tässä itsessään kaapissa se. Mä nyt laitan ehkä mallivuoksen tohon ja tänne ne muut kytkimet. Eli otetaan tuolta kruunukytkin, tuplaklikkiä. Sitten valitaan tuo järjestelmä S25. F8 pyöräytetään ja laitetaan tää tuohon oven pieleen. Tuohon vasenta, oikeeta, noin. Sitten otetaan tuolta toi viereen sijoitus päälle. Sitten tässä vasenta, noin. Ja sitten eskiä. Ja laitetaan nyt tosiaan tohon. Tohon se kytkin. Toi olisi ehkä toinen vaihtoehto. No. Mä laitan tohon. Sitten se on vähän, jos se jää niinku päälle, niin sitten sen tuosta matkan varrelta laittaa. Tää on taas tilanteita, missä ei niinku oikeasti ole yhtä ja ainoata oikeata ratkaisua. Silloin se mieltymysten mukaan voidaan vähän vaikuttaa siihen sijoitukseen. Tuplaklikkiä tuossa ykköskytkimen päällä ja sitten hiiren oikealla toi viereen sijoitus pois. F8 ja laitetaan tohon vasenta oikeeta eskiä. No, jälleen kerran muistin, tai en muistanut vaihtaa järjestelmää, niin vaihdetaan se tosta äkkiä Electrical-asetustiedostot. Muuna valitut elementit valitun asetuksen mukaisiksi, eli S25, OK, OK, vasen, oikee, näin. Tein sen tosi nopeasti sen takia, että se on tosiaan näytetty aiemmilla videoilla moneen kertaan. Tuohon voidaankin lisätä tuo kytkentäryhmä tuosta vasenta ominaisuudet ja laitetaan täältä O, Enteriä, Eskiä. Ja näissä sitten ekana tarvitaan toi P ja N. Eli laitetaan toi aktiiviseksi ja katsotaan kummipäin nämä menee. Tohon P. Se meni oikealle puolelle ja sitten N. Noin. Ja sitten saunassa on L ja M. Me laitetaan siis eka tohon L ja sitten tohon M. Enteri eskiä. Noin. Ja käyttöpistorasiaa, niin tämmöisessä tilassahan laitetaan ne sitten korkeammalle. Eli jos täällä makuuhuoneessa ne on 20 sentissä, niin täällä ne on sitten 1,70 m tai 1,50 m. Mä laitan nyt 1,70 m tässä. Eli otetaan tuolta symboleista kaksosainen pistorasia. Ja tässä tullaan siihen, että kun on pesuhuone, niin tarviiko olla kotelointiluokka minkälainen, niin sehän määrääntyy ihan puhtaasti siitä, että mikä etäisyys on tuosta koko vartalosuihkusta. Täällä se on niin kaukana että täällä saa käyttää kuivan tilan pistorasiaa. Toki ei mikään estä laittamasta tätä IP44-versiotakin tänne. Mut mä otan tähän nyt tavallisen tuplaklikkiä, korko. Mä laitan tuohon niinku silmien korkuudelle 1,70 m. No tietysti riippuu kenen silmien. Siihen vasenta eskiä. Noin. Totakin voisi tietysti miettiä, että olisiko tossa hyvä pistorasian paikka. Ei täällä nyt hirveän paljon lopulta tarvitse pistorasiaa, niin ehkä noin 2. Voi tohon lisätä jos haluu, vaikka tähän nurkkaan. Mutta enpä tiedä. Noin. Nyt alkaa olla täällä hyvä varustelu. Tää on vähän silleen, että kun tää on nyt kodinhoitohuone samalla tavallaan, niin palovarotintahan alkaa pohtimaan, mutta yleisesti ottaen se ei ole hyvä samassa tilassa ton suihkun kanssa, eli kun tänne tulee höyryä, niin se ei ole sen takia hyvä. Jos taas puhtaasti erillinen kodinhoitohuone, niin sit mä laittaisin palovarottimen. Ja jos tänne nyt menis laittamaan palovarottimen, niin sit voi harkita, että ottaa vaikka lämpöilmaisimen. Niin silloin se ei siihen vesihöyryyn esimerkiksi sitten sekoitu. Tää on vähän tämmönen, kun se on aika iso tila ja näin poispäin. Mutta ainakaan tähän ei missään nimessä perinteistä optista savuilmasinta, koska se vesihöyry ja savu on sen ilmaisimen näkökulmasta aika samannäköisiä, niin se ei ole hyvä. Toki savuilmasimia on erilaisia ja niin poispäin. Okei,
No nyt olisi sitten pesuhuone saunakompleksissa sähköt. Nyt voisi tuosta nopsasti sähköstää myös nämä huoneet. Niin sitten meillä alkaa olla pistekuva aika hyvällä mallilla, niin voidaan tarkistaa se läpi. Tuossa on näköjään taas kaapit vähän livahtanut tuonne seinän sisälle, niin käydäänpäs muokkaamassa. Eli tätä pystyi helposti muokkaamaan tätä pohjaa, niin mentiin tänne viitekuviin. Tuolla on tuo 3. kerros pohja, hiiren oikeeta, tai ensin vasenta ja sitten oikeeta ja avaa. Niin nämä kaapit täällä vähän häiritsee nytten. Vasenta, hiiren oikeeta siirrä. Otetaan tosta kiinni tuolta. Se lähinpiste pitää ottaa pois. Otetaan tuolta kiinni. Tossa vasenta. Noin. Painetaan tallenna. Suljetaan. Tänne ilmestyy se tähti. Miksi ei ilmestynyt? No painetaan kuitenkin päivitä. Ja noin ne siirtyi tossa. Tallenna. Eli koska vaan pääsee muokkailemaan. Tässähän voi niinku miettiä, että jos nämä olisi täsmälleen samanlaiset, että pystyisikö tästä peilaamaan noin asennukset tuonne toiselle puolelle. Nämä ei ole kyllä niinku, ne ei ole samanlaisia. Et vähän on haastavaa. Usein nämä tehdään kyllä silleen, että on vaikka 2 täsmälleen samankokosta, niin ne peilaantuisi. Mutta tässä joutuu kyllä muokkaamaan niin monta asiaa, että mä en peilaa sitä. Ehkä mä voin sen peilaustyylin näyttää kyllä. Mutta esimerkiksi noitosta, niin vasenta, oikeeta kopioi. Sitten vaikka ihan tässä jossain vaan vasenta. Ja nyt kun tää pakotus on päällä, niin voidaan katsoa, että tossa vasenta eskiä. Niin saatiin noin 2 kerrallaan. No tää on kyllä nyt sitten, se on niinku tässä linjassa oikealla kohdalla, mutta mun pitää kuitenkin hakea se täällä sitten. Niin ehkä en nyt sitä kopioi. Mutta täältä puuttuu nyt muutenkin pistorasiat. Ja täällä kun on niinku väliseinässä jo noin merkit tossa kohtaa, niin tässähän ne, jos me piirretään ne tähän, niin näyttäisi, että ne on vastakkain. No tässä on aika paksu seinä, että ne varmaan onnistuu. Mutta näähän ei oikeasti ole tämän kokoinen tää nippu. Ja jos mä painan tässä vasenta ja oikeeta, generoi 3D valituille, niin tämähän on oikeasti tämmönen ihan lyhyt tämmönen. Eli mä voin kopioida ihan hyvin tähän seinän toiselle puolelle, ja ne voidaan asentaa silleen limittäin, että toinen on tässä ja toinen tässä. Eli nämä on aika lyhyt nippu. Itse asiassa tää on vähän pidempi nippu. Tuolta puuttuu näköjään toinen merkki, oletusmerkki tolta. Joo, eli se on vähän pidempi, mutta tiedätte kyllä tää eron, että ei se näin pitkä paketti oo. Eli jos mä näen tästä hiiren vasenta, oikeeta, siirrä 3D-symboliin 2D-symboliin verrattuna, että jos tää olisi vaikka jossain tossa, tuohon tulee se viimeinen, niin sitten toiset olisi vaikka tässä, niin niiden ei tarvitse olla suoraan vastakkain. Ymmärrätte idean. Ja siitä puheen ollen muuten, kun mä siirsin noita sillä tietyllä toiminnolla, niin kun mä painan tossa vasenta meidän ominaisuudet ikkunaan, niin tänne on tallentunut nyt toi 3D-siirtymä. Et se jatkossa sit muistaa, vaikka mä nyt eskillä vasenta, delete ja poistan ton, niin tonne tallentuu, et sit kun ton generoi uudestaan, niin ne on täällä. Ok. Eli uskallan laittaa tuohon samaan kohtaan ton. Kopioidaan toi tosta mukaan, eli vasenta, sitten Ctrl-C. Ja otetaan tosta ihan lähin.snap takaisin tuolta symbolit yläreunasta. Lähin.snap. Tossa vasenta ja Ctrl-V. Mä en peilannut tätä sen takia, koska mä haluan tuon järjestyksen säilyvän samana katselusuunnasta. Vasenta. Noin.
tietysti jos katsotaan sitä 5122 ST-korttia, niin se on aina seinästä lukien, eli nämä olisi milloin missäkin järjestyksessä tavallaan, niin mä oon itse jotenkin tykännyt siitä, että se on niin kuin sähköasentajan ja käyttäjän näkökulmasta aina sama järjestys. No, ei tää lakiasia ole, ja ST-korttikin ei ole lakia tai standardia suositusta. Mutta tolla tavalla niitä nyt on tullut sijoiteltua. Okei, no sitten se 3 metrin suositus, niin tänne jonnekin tarvitaan ihan selkeästi pistorasia. Tässä nyt voi mitata tällä shift ja hiire oikein, niin täältä löytetään mittanauha. Niin tosta voi vaikka nyt katsoa, että toi on jo niinku vajaa 2 metriä, ja sitten tosta kun mitataan uudestaan, niin täältä tulee sitten jo ton verran. Niin mä sanoisin, että johonkin tähän kohtaan laitetaan pistorasia, eli tuolta vaan tuplaklikkiä, hiiren oikeeta, F8 ja laitetaan tohon vasenta, oikeeta, eskiä, näin. Niin sitten tästä tulee niinku se 3 metriä lähtee täältä, ja tohon mä laitan, tää ikkunan aluspaikka on aina vähän semmonen niinku pohdinnan asia, että jos tähän tulee vesikiertoinen patteri-ikkuna eteen, niin se ei oikein ole hyvä. Eli sinänsä tää ei ole niin helppo nyt sähköistä. Tää, tuolla on 1, 2, 3. Tää seinä jää vähän niin kuin nyt sitten, että miten tän nyt sitten tekee. Täällä se ei ole kauhean hyödyllinen, mutta taas suosituksia. No toi on kyllä aika lähellä. Toki jatkojohdon kanssa. Eli, mutta mä ajattelen, että tähän ei niin kuin käytännössä tule mitään ihmeempää. No, näette, että tää ei ole niinku aina ihan semmonen, että tohon. Ja sitten taas jos toi purettaisikin myöhemmin, niin mitä sit kun siellä ei ole pistorasiaa. No, mä pidän vaikka sitä vesipatteria tossa potentiaalisempana, niin mä laitan tähän pistorasian. Käytetään sitä tai ei. F8 tosta pyöräytetään, kun on laitettu viereen sijoitus ensin tosta pois. Tuohon vasenta, oikeeta, eskiä. Noin. Okei, no sitten tää toinen huone. Tässä ei tosiaan sitä kopiointimahdollisuutta silleen ollut. Niin mennään tänne ihan tuolta muut ja otetaan tää merkki tuplaklikillä. Sitten otetaan toi viereen sijoitus nyt pois. Niin shift ja hiire oikeeta täältä vapautetaan ne ja otetaan tosta suorakaiteen keskelle. Otetaan lähinpiste pois. Niin laitetaan sitten täältä. Tässä oli vaihtoehto koko huoneen keskelle tai kaappilinjaan nähden keskelle. Otetaan tähän koko huoneen. Ja sitten tuolla vasenta. Sitten kulma 0 voi hiire oikealla hyväksyä. Noin. Ja sitten toi palovarotin, painetaan eskiä, niin palovarotin löytyi tuolta telestä, tuplaklikkiä, ja tässä piti muistaa vaihtaa tää T620. Ja tässä, kun se toi on kerran keskellä sit kattoo, niin piti muistaa se, että tässä olisi semmonen 20 senttiä puoli metriä etäisyys seinistä ja valoista. Niin helpoin, jos muistaa sen puoli metriä, niin nythän muuten toi piste tossa, niin mähän näen tuolta se etäisyyden, niin mä siirrän niin kuin yleensä sen puoli metriä mieluummin sitten tänne ovelle päin, en tänne päin, niin silloinhan se tulee johonkin tohon suurin piirtein. Tossa vasenta ja sitten oikeeta ja eskiä. Ja nyt kun vie hiiren tohon päälle, niin siinä sitten näkyy, että se meni oikealle tasolle. Noin. Ja sitten tohon tarvitaan pistorasia. No voidaan katsoa se peilaushomma tästä näin, että painetaan vasenta. Ja sitten täältä en yleensä peilaisi yhtä yksittäistä merkkiä, mutta tämän nyt on helppo näyttää se tekniikka. Eli kun toi on painettu aktiiviseksi ja painettu hiiren oikeeta, niin täällä on peilaa. Niin tää kysyy peilaus suoran alkupistettä. No tehdään tähän vähän apuviivaa lepuuttamalla tätä hetki tossa. Niin peilaus suoran alkupiste. Mä painan shift ja hiiren oikeeta. 2 pisteen väliin, niin mä näytän tämän pinnan tästä vasemmalla ja tämän vasemmalla, niin se peilaantuu niin kuin näette tuosta keskeltä, niin silloin se etäisyys säilyy.
Tää tekniikka olisi ihan sama sitten, kun tehdään toi isompikin peilaus useammasta elementistä. Eli tossa vasenta, poistetaanko nykyinen ei, eli hiiren oikealla hyväksytään, niin saadaan se tuohon noin. Nyt kun tää on peilattu, niin kun painaa tuon vasemmalla ja menee tänne ominaisuuksiin, niin täällä näkyy sitten koko kertoimena tälleen hassusti -50. Eli tää on se peilauksen yksi, mitä siinä tapahtuu. Se näyttää ihan hyvältä, mutta sitten täällä on tämmöiset pienet jutut. Eli jos ton ottaa vaikka ton miinuksen tosta, tätä ei siis tarvitse tehdä, mä vaan näytän miinuksen tosta pois, niin se kääntyy näin päin. Ja sitten toi kulma onkin sit varmaan 90 tässä tapauksessa näin. Eli tämmöistä ilmiötä tonne taustalle, painetaan se eskiini ja vielä eskiini, tapahtuu. Ei tosiaan tarvitse muuttaa, mutta tietää sen. Okei, no sitten tonkin olisi voinut peilaa siinä samalla, eli olisi nyt 2 elementtiä tullut. No otetaan nyt vielä nopeasti tosta peilaus tolle. Ja sitten shiftiä ja hiiren oikeeta ja 2 pisteen väliin. Eli tosta tohon vasenta, oikeeta, noin. Ja nyt ne on niinku samalla tavalla varustetut nämä huoneet. Näin. Okei, painetaan tallennan nappia välillä, niin ei mene työt hukkaan. No tää täytyy tietysti käydä läpi, että onko täällä nyt kaikki niinku, nyt kun tää on olevinaan niinku valmis, niin tää pitää käydä huoneittain läpi, että onko kaikki varusteet täällä olemassa. Yksi semmoinen tyypillinen varuste on ovipuhelin, mikä tämmöisessä niinku kerrostalohuoneistossa, niin laitetaan se vaikka tuohon alkuun. Mennään symboleihin, tänne perusmerkkeihin. Ja nyt jos ei ole niinku mitään käsitystä, mistä se löytyy, niin kokeillaanpas ovi, puhelin ja tosta suurennuslasia. Niin katsotaan löytyykö täältä. Se tarjoaa nyt vaikka mitä, mutta löytyykö täältä sitä, mitä mä ajattelin. Ei löytynyt. Mielenkiintoista. Jossain tilanteessa tää on ihan hyvä, mutta aina se ei niinku ole sellainen. Täällä mä haen semmoista tiettyä merkkiä. Ja katsotaan nyt sitten, jos tästä lähtee suodattamaan. No painetaan tuolla suodata nappia vielä. Tuleeko sillä? Ei. Otetaan tuo ovipuhelinteksti tosta pois. Mennään teleen. Ja katsotaan täältä sitten, missä se voisi löytyä. Katsotaan puhelinjärjestelmää. Porttisuluissa ovipuhelin. No ehkä toi hakusanana nyt oli se, mikä sen esti löytymästä. Että olisi laittanut vaikka vaan puhelin. Niin otetaan tuosta tuplaklikkiä. Ja laitetaan viereen sijoitus päälle. Tossa vasenta eskiä. Niin nyt on sitten se ovipuhelinkin tässä. Okei. Eli nyt sähköasennusten sijoituspiirustus alkaa olla hyvällä mallilla. Sitten se pitäisi vaan käydä läpi. Ja seuraava vaihehan tässä on sitten lähteä kaapeloimaan tätä. Eli käytännössä laitetaan tänne ryhmäkeskus seuraavaksi. Ja sitten siihen kotijakaмо-osuudet, eli saadaan antennit ja yleiskaapeloinnit kytkettyä. Ja sitten sen jälkeen pääsee johdottamaan. Mutta keskus tosiaan ensin. Tehdään tämmönen kierros nyt tässä näin, eli eka makuuhuone siinä, sitten on toka, kolmas, sitten eteinen, siellä on näyttäisi varusteita olevan. Mä en ota vielä tässä vaiheessa kantaa, että onko tää hyvä. Mä tarkistan tän. Sitten olohuoneessa on valokytkimiä ja pistorasioita. Parveke on sähköstetty. Keittiössä on laitteilla sähköt. Sitten pesuhuoneessa löytyy koneilta sähköt. Siellä on saunassa kiukaalla sähkö. Semmoinen klassikko unohdushan näissä on, että nuo laitteiden sähköt unohtuu ja parveke unohtuu. Ne on ehkä semmosia yleisimpiä. Ja sitten se, että on käytetty valokytkimiä väärin.
Eli on vaikka laitettu sitten kruunukytkintä useampaan kohtaan, koska silloin pitäisi siirtyä tähän vaihto plus vaihtoon. Ne on semmosia klassikkovirheitä. Sitten ehkä toi kiinteiden valojen positiointi on myös semmonen, mikä unohtuu. Mutta tästä jatketaan sitten seuraavalla videolla.